Moi, mä oon Jonas Korpisalo ja tässä on Erik Gudbrandsson. Tultiin tänään vanhaa kauppahallia kokeilemaan paatisiin herkkuun. Hopin. Let's go. It actually looks good, eh? I'm gonna end up liking most of the stuff we eat, I guarantee you. Tää oli hyvää lohikeittoa, mutta nyt mennään katsoa mitä kaikkea muut täällä kauppahallissa on ja aletaan goodi syömään niitä. Mennään tsekkaamaan mitä siellä on. Every time I get back home, I eat this, so... Yeah, one of my favorites for sure. Yeah, this is really good. Yeah. Like really good. What is going on back here? You gotta try those. Let's go 100%. Yeah. What is that? It's like, I think it's herring, whatever. Like pickled herring? Yeah. Doesn't that smell awful to cook, but it tastes good? Never cooked. Never cooked. I don't know. It's fish everywhere. I better like the first one so I can get to the fourth one though. There's a lot going on in there. Yeah. This is Corpy's pick. I did not expect that. That's good. That's good? Really good. Yeah. Eli nyt maistellaan nahkiaista. Katsotaan mitä siitä tykkää. Mun mielestä on varmaan savustettu ja näyttää kyllä ihan hyvä. Mä itse maistan viimeksi nahkiaista varmaan 15 vuotta sitten. Mulla on ihan hyvä. That's the head, right? So you would eat this. The last time I ate was 15 years ago, so maybe there's a reason why I haven't had it for about 50 years. Oh, that's helpful. No? No. That's gonna be a no for me. I mean, kind of like a freshwater fish with a little bit of like sole of your shoe. Nyt meillä on tippaleipää tässä näin ja katsotaan, siinä on vähän tomusokeria päällä ja onhan se mun mielestä ihan hyvä vappuna varsinkin. Syödä. Kato. It's good. That's it. We're back in the good aisle. Really good. Nyt tultiin päätökseen tää meidän maisteluretkeen vanhassa kauppahallissa ja Gudi oli ihan tyytyväinen näihin meidän suomalaisiin ruokaa. Se muutoa, mistä ei ihan hirveästi tykännyt, mutta oli hauska. Kiitos ja näkemiin. Kiitos ja näkemiin.